koko kaksi osaa. Pidä sukkuun. Hyvin toi keheri. Ja fokus on kääntää. Fokus on kääntää. Vaara 9 yli. Ja tarkka nyt, mutta oikein toivon 15. Ota oikea kirjaa paha sukkuvasemmus yli. Kääntää. Tarkkuus sukkuun. Hyvin toi loiva. 7 jarru, lyhyt vasen kirraa aukko, pitki vasen kohdalla, kääntää. Ja aukee. 31, jarru nyt oikein yli, mutaa 31. Pehmeä oikein ja termo pidä. 4. Mene hae lyhyt vasen eri yli. Jarru 82. Lyhyt oikein sukkuun, pisto. 30 plus kääntää. Polkkina voisi kääntää. 2. Pitkä oikein tiukka pitää. 15. Hyppyy tavallaan hidas. Aukee. Puoli pitkä eri sisästä. Lopussa jarru 10 puntaa oikein tosi hidas. Puoli pitkä pitää. 51. Jarru lopussa oikein voisi kääntää. Ja vasta kiitos Serpo. Kapea oikein M. 7 puntaa aukko, 30
kolmikkalaisen K. Aukko kolmikkalaisen K. Pidä. Neljä. Jarl Lipponen plus pidä ja oikein tiukkaa. Aukee eri. Pidä. Ja vokaava se, mutta älä pidä kanto. Jarl 2. Alussa lyyt oikein K. Sukkuun irraa. Lyyt oikein K. Sukkuun vasen K. Älä. Aukko jarro 2 piilossa, nyt mä sen tiukka sukkuun. Nyt oikein älä. 7. Stop pikkunen pöviitsa, vaan enää pidä paha sukku, oikein herä serpo. Stopilta. Paha sukku, oikein herä serpo. 5. Jarro nyt oikein sukkuun, vasen herä serpo. 41 oikeelle. Nyt mä sen loiva, aukein puolikin täyspiinos. Lopussa kirraa yli. Heti jarru 7. Liukas oikein hidas serpo. Älä lopussa pehmeen. Muista liukas. 3. Stop polvit ja kehu. Lopussa kirraa sukkuun rajuvasen takaa. 15. Nyt oikein plus. 61 vasemmalle. Tärkeä oikein puu. Älä. Täyskiitos pidä 15, mutaa vasen täys, 150. Jarru pikkuna, mitä vasen hän pidä. 3, mutaa lyhyt oikee plus. 3, mutaa lyhyt oikee plus. 4. Nypyltä vasen helppo, 2. Lyhyt oikee eri 2. Mene lyhyt oikee M, liukasta, stop 6. Aukko lyhyt oikee tiukka pidä, rapit vasen hidas serpo. Tarkasti tämä. Aukee puolikkaisen helppo lopuskirja. Sukkuu 15 oikein hidas serpo. Ja vasen eri 31. Stoppit ja oikein plus lopuskirja lyhyt rapit kierroksen takaa. Lopuusvasen koho kääntää sukkuun. Jarlöit oikein kirraa 2 oikein miinus. Aukee. Oikein kirraa 2 oikein miinus. Aukee. 6. Vai mukaan vasen eri. Vaara 5. Muista. Stop nyt vasen 2. Lopuus oikein koho. Älä tarkasti. Ja vaat enemmän aukee. 6. Oikein K kääntää, pidä sun puun lyhyt vasen plus, älä. Jaro 41. Lyhyt vasen M sun puun. Puolit oikein K kirraa. 31. Kierrä sen K. 4. Stop tarkko vasen eri viilta yli piilosta vasen ja servo. Piilosta ja servo. 31. Puolpit ja oikein plus. Jarru 5. Lopussa nyt sen tiukka sukkuun. Oikein hidas serpo. 71. Asene. Miinus pitää. Ja. Puolpit ja oikein älä. Jarru 4. Kapea lyhyt oikein. Minä 5, mutta nyt on sen tiukka. 31. Kapea lopussa sen tiukka 10, nyt oikee plus. 3. Jarru vasen oikein eri yli jatkaa vasen tiukka, pidä. 3 mutaa. Lopussa nyt oikee plus. 5. Lopussa oikee K. 4. Vasen eri kääntää. Jarru 15 vasen K. 7. Hae lopussa oikein K sukkuun. 2. Lyhyt asen K kirraa. 2. Lyhyt asen K kirraa. 5. Rohkeen 15 oikein eri kirraa 5 oikein plus. Kirraa älä. 3. Tosi pitkä asen eri. Kääntää yli. Aukee. 2. Lyhyt oikein K sukkuun. Lyhyt asen helppo. 3. Sukkuun oikein eri. 7.
lopussa lyytoi kieri ja Ronelie. Pehmeä lyytoi kieri sisästä. Heti vasen puskirra, älä. Heti vasen puskirra, älä. Heti vasen puskirra, älä. Jarro 31 oikee miinus Serpo. Ja vasen eri älä. 15. Lopussa oikee tiukka pitäis sopuun kierrän, vasen hidas. 71. Haepas helppo älä, jarro 3 yli, liukas, hyvin vasen plus. Stop, 500 vasemmalle, oikein hidas, Serpo. Liukas, plus stop, 500 vasemmalle, oikein hidas, Serpo. 52. Lyhyt oikein M, sopun, kapea lyhyt, vasen oikein M, älä. Ja aukko puolittelen eri aukeen yli. 51. Polvit ja oikein risteys, 15. Lyhyt vasen täys, miinus kirja 15. Ai lyhyt vasen helppo, sumpuun. Lyhyt oikein etpäs sisältä 3. Lyhyt vasen yli jarro 5, lyhyt oikein M, sumpuun. Polvit vasen helppo. 61. Sisästä oikein O. 2. Lopussa vasen M, älä. 15. Oikein tiukka. Pidä sun kulkipuolen M, älä. Jarro 2. Lopputotemus, pidä sun puun oikein nopee. Jatkaa. Puolikkoinen tiukka yli. 2. Pyyt oikein helppo yli 2. Stop puolikki oikein 210. Lopputotemus, tiukka kääntää. Sun puun. Lopputotemus, tiukka kääntää sun puun. 31. Nyt vasen eri jatkaa, lopussa oikein tiukka. 40 syliin. Vasen plus älä, aukee. Huomio 41. Stop, pisto, alussa lyhyt oikein eri 3 yli. Kapea lyhyt oikein tiukka vesi. Aukee oikein plus. Älä, aukko jarru 4. Muuttaa lopussa lyhyt vasen tiukka. Muuttaa lopussa lyhyt vasen tiukka. 61 vesi. Lyhyt oikein helppo sukkuun, aurapuolimit on helppo kääntää pitää. Hämää 92. Steppi puolimit on helppo toiva. 170. Aukko pikku nykyttä oikein täys miinus. 100 huomio. Lyhyt vasen yli 3. Jarru nyppy 3. Spooria lyhyt oikein helppo sukku lyhyt vasen eri. Tarkasti. 4. Jarru pikku nyppy 2. Puolimit on M. Kiraa. Jarru mukaan 3, pitkä oikein miinus. Mitä? Ne jatkaa, mutta alkuus vasen hidas. Serpo pidä. Ja lyhyt oikein eri. Huomio 132, kuka alkaa? Tarkasti vesi lyhyt oikein 2, paha, mutta puolikkoinen voiva yli kääntää. 15, lyhyt oikein olla älä. 3. Oikein täys miinus lopussa yli. Kirraa pitkä loiva lopussa yli. 4. Lyhyt vasen loiva. 4. Jarru lyhyt on helppo, kirra 3, lyhyt vasen. Eri yli pidä 2, lopussa oikein tiukka. Kirra 3, lyhyt on eri yli 2, lyhyt lopussa oikein tiukka. 91, mutaa. Kapea lopussa oikein tiukka, älä. 6. Jarru lyhyt vasen eri 10, oikein hyvä Serpo, sukkuun. Vasen K. Aukee paha, mutta lyhyt vasen eri. Huomio, aukko, jarro 41, vesi piilosta, lyhyt vasen oikein koristeys. Tarkasti. 4. Lopuus vasen tuo kirraa 10. Liukas, tosi pitkä oikein eri, kirraa. Ja aukee jarro 15, lyhyt oikein koo suppuun. Puolimit joten tiukka. Puolimit joten tiukka pitää. 500 vasen eri. Huomio 91. Aukko jarro nyppy matalalta 10, oikee hän pitää. Vaara, stop 31 yli muista, lyhyt oikee ja vasen nopee. Vaara. Lyhyt oikee vasen nopee. Jatkaa mutta oikee plus pitää. 7. Vai nyt oikealta heti lyhyt vasen täys miinus, jarro 5 mukaa. Vasen M yli kääntää sukkun oikee M. Aukee 2. Oikee helppo. Kirraa. Korjaa vaan kääntää. 7 jarru. Lyhyt oikein eri älä sukkuun vasen M. Kirraa vasen plus yli.
numero 2, mutaa puoli, tekee miinuskirraa, kierrä. Ja vasen plus 4, vasen tuo yli, kirraa. Jatkaa. Oikein täys miinus, mutaa 4, oikealle lopussa oikein tiukka, minä sukkuun. Pitkäsen tuo yli, kirraa. Jatkaa, viettää puoli, tekee plus. Aukee eri, stop 3. Kaupee lyhyt oikee plus, älä viitsa yli. Lopussa vasen miinus, kirraa. Lopussa se miinus, kirraa. Jatkaa. Jarru puolikin oikein kohdine, 10. Aukko vasen miinus, sisästä. 3. Lopussa oikee nopee, älä. 2. Aukko mukaan lyhyt vasen plus, ahne. Jarru 3, pisto nyt oikee nopee. Pidä. Jarru 10, vasen hidas. Roiku 15. Vasen nopea, ahne. 10. Jarru lyhyt oikealla, älä. 2. Lyhyt oikein tiukka, älä. Ja lyhyt vasen loiva sisästä, 2. Aura oikein eri, kääntä yli. Ja vasen loiva, loppu yli, lopussa älä. 2. Puoli, kaikkein helppo. Kirraa. 3. Hae, kapea, mutta helppo yli, pidä. 31 yli. Mutta oli toikin sukkuun. 21. Ykkökirraa viitsa kierrelyyn, mutta nämmä. Sukku oli toikin eri sisästä sukkuun. Nyt vähän täys miinus. 6. Kolmitti oikein täys miinus maal. 3. Mutta oikein helppo. 7. Mitä? An incredible stage, 14.1 seconds faster than anybody else. Does the feeling compare to the time? Yeah, it does. To be honest, I was pushing a lot, but not too much. I just enjoyed the driving, and I think our pace load and everything is really well prepared. So I just have a good feeling in the car and push quite a lot. The beginning was difficult. It was much more muddy than we thought, and with the hard it was quite tricky. But then at the end, I just try to be clean and fast. In two, short seven, right over eight.